Moi! Ouluseudun ammattiopistossa voit sujuvasti yhteensovittaa opiskelun ja urheilun. Yhteensovittaminen onnistuu kaikilla opintoaloilla ja antaa urheilijalle mahdollisuuden toteuttaa omaa haavettaan huippu-urheilijana. Urheilijastatuksen hakeminen onnistuu mihin lukuvuoden aikaan tahansa. Helpointa hakeminen on kuitenkin yhteishaun aikana, jolloin opiskelija täyttää ja toimittaa hakulomakkeen osa.fi-sivuston kautta. Urheilijat harjoittelevat aamuisin 3-5 aamuna viikossa joko Ouluseudun urheiluakatemian kautta tai oman valmentajansa ohjaamana. Ouluseudun ammattiopiston urheilijoiden painopistelajeina ovat jalkapallo, jääkiekko, salibändi, lentopallo sekä yleisvalmennus. Myöskin kaksoistutkintoa suorittavat ammattilukiolaiset voivat toteuttaa omaa urheilijan polkuaan olemalla mukana harjoitusryhmissä.